viimeisteli numero 16 Iira Eriksson. Thank you.
vierailija FC. Lapa. Numero 17, Aino Haikala. Moi. Ja kotijoukkue KTP. Numero 13, Sela Harju. Päivät onnittelumme. Kiitoksia. Arvoisat katsojat. Tämä ottelu on nähty. Aistin seuraava kolmosen kotiottelu täällä Härtötön saarella siis sunnuntaina 15.9. kello 15. Ja silloin vierailla VJK Varkaus. Ja maanantaina täällä pelataan ykköstä, eli 9.9. kello 18.30, jolloin vieraaksemme saapuu ette Jaro Pietarsaaresta. Tervetuloa mukaan. Näin. Juurikin näin, vai niin, näin puhuin, näin tunnelmiin, OR.